James Prescott Joule. Englantilainen fyysikko James Prescott Joule tunnetaan töistään lämmön parissa. Hän havaitsi, että energia voidaan muuntaa toiseen muotoon. Mekaaninen työ sähköenergiaksi tai lämmöksi, mutta sitä ei voida luoda tai hävittää. Joulin tutkimustyötä pidettiin niin merkittävänä, että energian yksikkö Joule on nimetty hänen mukaansa. Vaikka Joulilla ei ollut akateemista loppututkintoa tai akateemista virkaa, hän teki töitä aikansa johtavien tiedemiesten kanssa. Näihin lukeutuivat englantilainen kemisti James Dalton ja skotlantilainen fyysikko Lordi Kelvin. Lordi Kelvin. Skotlantilainen matemaatikko ja fyysikko Lordi Kelvin, syntyään pohjoisirlantilainen William Thomson loi perustan uuden aikaiselle fysiikalle. Hänen mukaansa nimettiin lämpötilan yksikkö. Se vastaa yhtä Celsius mutta Kelvinin asteikon nollapiste on miinus 273 astetta. Kelvin laski, että se on kaikkien aineiden alin mahdollinen lämpötila. Se tunnetaan absoluuttisena nollapisteenä ja lämpötilaasteikkoa kutsutaan Kelvin asteikoksi. Kelvinin kiinnostus ulottui tieteessä energiasta geologiaan. Hänen työnsä loivat pohjaa muille suurille eurooppalaisille keksinnöille viime vuosisadan vaihteen tienoilla. Antoine Lavoisier. Ranskalaista kemistiä Antoine Lavoisieria pidetään yleisesti nykyaikaisen kemian isänä. Hänet muistetaan erityisesti töistään kaasujen, ruudin ja palamisilmiön parissa. Hän löysi ja nimesi sekä hapen että vedyn. Lisäksi hän huomasi, että niiden reagoidessa syntyy vettä. Näin hän ymmärsi alkuaineiden ja yhdisteiden eron. Monet nykyisistä kemiallisista nimistä ovat hänen antamiaan. Lavassier ja hänen vaimonsa Marie olivat pikkutarkkoja tutkijoita, jotka laativat tärkeitä käsikirjoja tieteellisistä kokeista. Ranskan vallankumouksen jälkimainingeissa Lavassier joutui vallankumouksellisten käsiin ja hänet teloitettiin giljotiinilla. Gottfried Leibniz Saksalainen matemaatikko ja filosofi Gottfried Leibniz oli huomattava ajattelija, joka kehitti differentiaalilaskennan. Sekä Leibniz että englantilainen Isaac Newton väittivät olevansa differentiaalilaskennan keksijöitä. Itse asiassa he tekivät töitään samanaikaisesti toisistaan tietämättä. Leibnizin tiedot olivat laajat ja monipuoliset. Hän hallitsi oman aikansa tieteenaloja logiikasta optiikkaan. Leibniz vaikutti merkittävästi myös Euroopan politiikkaan, sillä hänen sukututkimuksensa auttoivat ruhtinas Georg Ludwigia nousemaan Englannin kuninkaaksi, Yrjö ensimmäinen, vuonna 1714. Carl von Linné, ruotsalainen luonnontieteilijä ja lääkäri Carl von Linné, tunnetaan ansioistaan luonnonhistorian alalla. Hän loi pohjan nykyaikaiselle eläinten ja kasvien tieteelliselle nimistölle, jossa käytetään kahta latinalaista nimeä, suvulle ja lajille. Linné kehitti laajana luokittelujärjestelmän, jossa kasvit ja eläimet jaoteltiin luokkiin, lahkoihin, heimoihin ja sukuihin. Näin syntyi nykyaikainen eliökunnan luokittelujärjestelmä, taksonomia. Lontooseen perustettiin vuonna 1778 hänen kunniakseen Linné-seura, joka säilyttää edelleenkin hänen kokoelmiaan ja käsikirjoituksiaan todisteena hänen työnsä tärkeydestä. James Clark Maxwell. Skotlannin Edinburghissa syntynyttä fyysikkoa James Clark Maxwellia on pidetty 1800-luvun merkittävimpänä tiedemiehenä. Hän loi perustan sähkömagnetismin ja valon väliselle yhteydelle. Nämä tutkimukset auttoivat myöhemmin saksalaista fyysikkoa Heinrich Hertzia rakentamaan ensimmäisen radiolähettimen. Uransa aikana Maxwell esitti uusia teorioita moniin nykypäivänkin tieteellisiin ongelmiin. Teoriat käsittelivät muun muassa kaasujen ominaisuuksia, Saturnuksen renkaita, värien näkemistä ja värivalokuvausta. Teorioidensa monimutkaisuuden vuoksi Maxwell ei kuitenkaan saavuttanut laajaa arvostusta. Barbara McClintock. Amerikkalainen biologi Barbara McClintock on tullut kuuluisaksi perinnöllisyystieteen alaan kuuluvista töistään, joissa hän selvittää, miten fyysiset ominaisuudet siirtyvät sukupolvelta toiselle. Hänen havaintonsa osoittivat, että geenit voivat liikkua solun tuman kromosomeissa DNA-rihmalla. Liikkuvat geenit vaikuttavat myös vieressä olevien geenien toimintaan. McLintokin ajatuksia solun hyppivistä geeneistä käytettiin pian selittämään epänormaaleja kasvutapahtumia ja syöpäsolujen syntyä. Vuonna 1983 hänelle myönnettiin Nobelin lääketieteen palkinto ansioistaan perinnöllisyystieteen alalla. Lise Meitner. Itävaltalainen ydinfyysikko Lise Meitner tuli tunnetuksi radioaktiivisen alkuaineen protaktiniumin keksijänä. Hän tutki radioaktiivisuutta yhdessä ydinenergian asiantuntijoiden kanssa. Hän saavutti arvokkaita tuloksia vaikka joutuikin naisena ja juutalaisena kärsimään ympäristön ennakkoluuloista. Vuonna 1938 Meitner pakeni natsi-Saksasta puolueettomaan Ruotsiin. Näin hänelle avautui mahdollisuus tutkia teoriaansa ytimen halkeamisesta, eli ydinfissiosta, kuten hän sitä nimitti. Hänellä oli käytettävissään saksalaisten tulokset atomin halkaisemisesta. Meitner sanoutui irti teorian ensimmäisestä sovelluksesta atomipommista. Gregor Mendel. Itävaltalaisen biologin ja kasvitieteilijän Gregor Mendelin tutkimukset kasvien ominaisuuksien periytymisestä loivat pohjan nykyaikaiselle genetiikalle. Hän teki munkkiluostarin puutarhassa monen vuoden ajan herneristeytyksiä halutessaan selvittää, miksi kasveja risteytettäessä niiden tietyt ominaisuudet periytyvät. Mendelin laessa Erkanemissääntö ja itsenäisyyden sääntö. Hän kiteytti teoriansa siitä, miten vanhempien ominaisuudet ovat erilaiset ja voidaan siirtää sukupolvelta toiselle. Mendel ei saanut elinaikanaan ansaitsemaansa arvostusta. Vasta vuonna 1900 hänen työnsä löydettiin uudelleen ja hänen kehittämänsä perinnöllisyyden lait tunnustettiin. Dimitri Mendelejev. Venäläistä kemistiä Dimitri Mendelejeviä pidetään alkuaineiden jaksollisen järjestelmän isänä. Hän järjesti kaikki tuolloin tunnetut alkuaineet atomipainojen mukaan nousevaan järjestykseen ja havaitsi, että tietyt ominaisuudet toistuvat säännöllisinä jaksoina. Hän ennusti myös tuntemattomien alkuaineiden olemassaolon ja niiden ominaisuudet. Ne kaikki on nyt löydetty, ja yksi niistä, Mendelevium, on nimetty hänen mukaansa. Mendelejev teki myös tieteellisiä kokeita maatalouden tuotannon lisäämiseksi. Tehokkuus parani siinä määrin, että hänen menetelmiään alettiin soveltaa monilla venäläisillä teollisuuden aloilla. Isaac Newton. Englantilainen fyysikko ja matemaatikko Isaac Newton oli kaikkien aikojen huomattavimpia tiedemiehiä. Hänen teoriansa mullistivat tieteellisen ajattelun ja loivat pohjan nykyaikaiselle fysiikalle. Newtonin pääteos Principia Mathematica on nykytieteen historian merkkiteoksia. Newton keksi vetovoimalain ja kehitti kolme mekaniikan peruslakia, jotka ovat edelleen käytössä. Hän oli niin ikään ensimmäinen, joka onnistui hajottamaan auringonvalon spektriksi. Hänen valoa koskevat tutkimuksensa johtivat peilikaukoputken keksimiseen. Newton oli myös uuden matematiikan haaran differentiaalilaskennan edelläkävijä. Vetovoiman keksiminen. Newtonin kaukoputki. Newton kaukoputken sisällä on kaksi peiliä. Tuleva valo kerätään koveralla pääpeilillä, joka keskittää sen kuvaksi kaukoputken polttopisteeseen. Pienempää peiliä kutsutaan apupeiliksi. Se heijastaa pääpeilistä tulevan valon okulaarilinssin kautta katsojan silmään. Kuva tarkennetaan kaukoputken pohjassa olevalla säätöruuvilla, joka liikuttaa koveraa pääpeiliä ylös ja alaspäin. Bles Pascal Ranskalainen Blaise Pascal oli loistava matemaatikko ja uskonnollinen ajattelija. Hän oli nykyaikaisen todennäköisyyslaskennan perustaja. Italialaisten tiedemiesten Galileo Galilein ja Evangelista Torricellin ilmapuntarin pohjalta Pascal teki oman elohopea ilmapuntarin, jolla hän mittasi ilmanpaineen vaihteluita. Hän loi niin kutsutun Pascalin periaatteen, kun nesteessä tai kaasussa kohdistetaan paine yhteen kohtaan, se jakautuu tasaisesti kaikkialle aineeseen. Hän keksi ensimmäisen digitaalilaskimen, mutta se oli liian kallis toteutettavaksi eikä tullut koskaan käyttöön. Louis Pasteur ranskan silkki, olut ja viiniteollisuutta vaivaavien ongelmien ratkaiseminen teki ranskalaisista kemististä ja mikrobiologista Louis Pasteurista maan kuulun. Hän eristi ja tuhosi kaksi eri bakteerikantaa, jotka aiheuttivat sairauksia silkkiperhosen toukille. Hän selvitti myös tarkasti, mitä käymisilmiössä tapahtuu. Lisäksi hän keksi pastoroinnin eli keinon estää ruoan pilaantuminen lämmön avulla. Pastöö tunnetaan myös ihmisten ja eläinten sairauksien tutkijana. Hän kehitti rokotteet pernaruttoa ja vesikauhua vastaan. Pastorointi. Max Planck. Saksalaista fyysikkoa Max Planckia pidetään kvanttiteorian isänä. Hän esitti ensimmäisenä, että valo ei koostu pelkästään aalloista tai hiukkasista, vaan on niiden yhdistelmä. Albert Einstein laajensi myöhemmin tätä teoriaa. Planck myös viittasi siihen, ettei säteilyn energia ollut jatkuvaa, vaan se koostui pienistä annoksista eli kvanteista. Vuonna 1900 hän esitti kvantin energian laskukaavan. Tähän kaavaan sisältyi yleinen vakio, Planckin vakio, jolla kuvataan aineen ja energian käyttäytymistä mikroskooppisessa mittakaavassa. Planck sai näistä havainnoistaan Nobelin fysiikan palkinnon vuonna 1918. Pythagoras Kreikkalaisen matemaatikon ja filosofin Pythagoraan ajatukset vaikuttivat merkittävästi nykyaikaisen matematiikan ja länsimaisen filosofian syntyyn. Hänen tarkoituksenaan oli alun perin selittää kaikki luonnon tapahtumat matematiikan avulla. Pythagoras tunnetaan ehkä parhaiten suurakulmaisen kolmion hypotenuusan ja kateettien suhteita kuvaavasta lauseesta. Myös monet muut nykyajan matematiikan peruskäsitteet ja laskutavat, aritmeettinen ja geometrinen sarja sekä lukujen neliöt, perustuvat Pythagoraan ajatuksille. Hänen ajatuksensa oli selittää matemaattisesti harmoniset värähtelyt, jotka ovat länsimaisen nykymusiikin pohjana. Wilhelm Röntgen Preussilaisen fyysikon Wilhelm Röntgenin keksimä Röntgensäteily aloitti uuden aikakauden fysiikassa ja mullisti täysin lääketieteellisen tutkimuksen. Röntgen kutsui löytämiään säteitä X-säteiksi, koska hän oli epätietoinen säteilyn luonteesta ja ei tiennyt sen olevan läheistä sukua valolle. Röntgen havaitsi, että kun säteily ohjattiin ihmisen läpi, Luista jäi kohteen taakse sijoitetulle valoherkälle filmille varjo. Röntgensäteilyä käytetään nykyisin myös syövän sädehoidossa. Sanaa röntgen on aiemmin käytetty röntgen- ja gammasäteilyn annoksen yksikkönä. Röntgen oli ensimmäinen Nobelin fysiikan palkinnon saaja vuonna 1901. Röntgensäteilyn löytyminen. Ernest Rutherford. Alkuaan uusiseelantilainen brittifyysikko Ernest Rutherford loi perustan ydinfysiikan ja kvanttiteorian myöhemmälle kehitykselle. Hän tutki radioaktiivisuutta ja positiivisesti varattujen alfahiukkasten luonnetta hänen merkittävin keksintönsä koski atomin rakennetta. Rutherfordin kokeet osoittivat, että atomin positiivinen varaus on keskittynyt sen pieneen, tiheään ytimeen. Rutherfordin työ- ja johtamistapa innoitti kahta tutkijapolvea. Vuonna 1908 hänelle myönnettiin Nobelin kemian palkinto ja vuonna 1925 Hänestä tuli Lontoon kuninkaallisen tiedesseuran puheenjohtaja. Nikola Tesla. Kroatialais-syntyinen amerikkalainen keksijä Nikola Tesla patentoi sähköä tuottavan ja jakelevan järjestelmän, joka käytti vaihtovirtaa. Hän kehitti ja sovelsi monia muita tärkeitä ajatuksia sähkö- ja radioalalla. Hänen keksimänsä induktiokäämi, Teslan käämi, joka toimii hyvin korkeilla taajuuksilla, on käytössä radioissa. Tesla työskenteli lyhyen aikaa yhdysvaltalaisen keksijän Thomas Edisonin palveluksessa. Heidän tiensä kuitenkin erosivat, koska he olivat eri mieltä siitä, millainen sähkövirta soveltuu parhaiten yleiseen jakeluverkkoon. Loppujen lopuksi Teslan vaihtovirtajärjestelmä saavutti voiton Edisonin kannattamasta tasavirrasta. Joseph Thomson Englantilainen fyysikko Joseph Thomson teki suurimman tieteellisen läpimurtonsa atomin rakenteen selvittämisessä, jonka tuloksena hän esitti niin kutsutun Thomsonin atomimallin. Hän hankki töillään käytännön todisteita monille uusille teorioille, joita hänen aikanaan esitettiin atomin rakenteesta. Vuosien tutkimustyön jälkeen hän sai vuonna 1906 Nobelin fysiikan palkinnon kaasujen sähköpurkauksia koskevista tutkimuksistaan. Thompson oli hyvä opettaja ja erinomainen tiedemies. Seitsemän hänen oppilastaan ja apulaistaan sai myös Nobelin palkinnon. Alessandro Volta. Italialainen fyysikko Alessandro Volta oli sähkön käytön uranuurtaja. Hän rakensi ensimmäisen toimivan sähköpariston työskennellessään Pariisissa. Hän teki töillään vaikutuksen keisari Napoleoniin, joka myönsi hänelle kreivin arvon. Voltan kuoleman jälkeen hänen mukaansa nimettiin sähkömotorisen voiman yksikkö Voltti. Volta tutki myös ilman ominaisuuksia. Vuonna 1783 hän esitti lain, jonka mukaan ilma laajenee vakionopeudella lämpötilan kohotessa. Tämä työ jäi unohduksiin ja muut keksivät myöhemmin saman ajatuksen. Vasta vuonna 1927 hänen havaintonsa sai ansaitsemansa tunnustuksen. James Watson. Amerikkalaisen biologin James Watsonin ja englantilaisen biologin Francis Crickin nimet tullaan aina liittämään DNAn, deoksiribonukleinihapon, rakenteen selvittämiseen. DNAta on jokaisessa elävässä eliössä. Sen välityksellä erilaiset ominaisuudet, esimerkiksi silmien väri tai vartalon pituus, siirtyvät vanhemmilta lapsille. Vuonna 1962 Watson sai Nobelin lääketieteen palkinnon yhdessä Crickin ja toisen englantilaisen tiedemiehen Maurice Wilkinsin kanssa. Watsonin tutkimustyö on myös lisännyt tietojamme perinnöllisiä tauteja aiheuttavien geenien käyttäytymisestä. James Watt. Skotlantilainen keksijä James Watt paransi varhaisen höyrykoneen rakennetta niin, että se soveltui hyvin useimmille teollisuuden aloille. Hän kehitteli englantilaisen insinöörin Thomas Newcomenin suunnittelemaa höyrykonetta ja teki siitä entistä tehokkaamman. Wattin työ edesauttoi teollisen vallankumouksen toteutumista Isossa Britanniassa. Wotin höyrykoneet tuottivat suurimman osan Ison-Britannian teollisuuden tarvitsemasta energiasta 1800-luvulla. Työn ja tehon yksikkö Watti on saanut nimensä Wotin mukaan. Useimpien sähkölaitteiden, samoin kuin autojen, teho ilmoitetaan vatteina tai kilowatteina.